paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Mitä minä saan lahjaksi? Hyvää syntymäpäivää. Niin, mutta entäs lahja? Minä leivoin sinulle kakun. Et kai sinä tarkoita, että tuo kakku on lahja? Se on hyvä kakku. Minä heräsin ajoissa ja kävin hakemassa tuoreita munia Kanafon kotilta ja maitoa lehmä Muukkoselta. Ja vuohimäkkäkätkin antoi vähän luomusukkua. Sinä olet unohtanut minun syntymäpäiväni. Minä arvasin, onhan sinulla minulle Se on... Kanan kakka! Niin, minä lannoitin maripensaita. Minun syntymäpäivä lahjallani. Ei se ole sinun lahjasi, se on lannoitetta. Missä sitten on minun lahjani? Se minä... Minä etsin sen itse. Mutta Maukka, kun se... Maukka, sen lahja... Maukka! Ei sit! Se... Minä olen aina halunnut polkupyörää. Maukka, tämä on minun polkupyöräni, kyllä sinä sen tiedät. Annatko sinä minulle oman polkutavaa? Maukka! Pidä pyöräsi! En olisi halunnutkaan noin vanhaa! Maukka, se ei ole sinun lahjasi. Ole hyvä. Minulle? Todellako? Todella. Kiitos. Tämä on liikuttava hetki. Tämähän on harja. Niin. Mitä minä tällä teen? Harjaat. Minulla on nyt muuta puuhaa. Hei, onko tämä vitsi? Harja syntymäpäivä lahjaksi. Syntymäpäivä sankari harjaamassa lattiaa. Ha!
Oikein, kiitos. Minä en saanut ovea avattua, kun molemmat tassut on varattuna. Niin. Minä ajattelin virittää tulen takkaan, kun niin. Sitä on niin mukava tuijotella. Äi. Onpas täällä siistiä. Sinä olet tehnyt puhdasta jälkeä. Niin. Maukka. Niin. Onko joku hätänä? Vieläkö sinä ajattelet sitä syntymäpäivälahjajuttua? Maukka, katsos. Abrakadabra, alakasan! Oi! Aika? Saanko minä lahjaksi kellon? Minkälaisen kellon? Rannekellon? Seinäkellon? Kaapikellon? Kaasukellon? Hei, minä kuulen musiikkia. Niin. Luota minuun. Oliko sinulla mukavat syntymäpäiväjuhlat? Ihan parhaat ikinä. Nämä juhlat olivat paras lahja, mitä minä olen koskaan saanut. Eipä kestä. Hyvää kannattaa joskus vähän odottaa. Niin. Kaikkea ei voi saada heti, sen minä olen tänään oppinut. Niin. Odottamisesta puheen ollen. Mitä olet ajatellut antaa minulle syntymäpäivälahjaksi? Minä ajattelin kyllä, että nämä juhlat olivat sinun syntymäpäivälahjasi. Niin, mutta ensi vuonna. Ensi vuonna? Älä vain sano, että et ole yhtään ajatellut asiaa. Ensi vuosi on tässä ennen kuin arvaatkaan. Ja sitten on ihan liian myöhäistä. Mä millään jaksaisi odottaa niin kauan. Olisiko mitenkään mahdollista, että järjestäisimme seuraavat syntymäpäiväjuhlat hiukan etukäteen? Esimerkiksi huomenna. Juu. Ai. Tänään oli hyvä päivä. Tänään oli hyvä päivä.